tonalidad. Kummallista peenäpätkä. Moi. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Meillä on päivystysvuoro. Niin, mutta mitä te teette? Pelataan korttia, eikö se näy? Joo, mutta ettehän te nyt saa pelata korttia virka-aikana. Me ollaan kyllä aina saatu pelata korttia tai täyttää sudokuja päivystyksessä. Niin, mutta kyllä tämmönen nyt on kiellettyä. No, ei me pelata rahasta, ei tää on uhkapeliä. Jumalauta, täällä on kaikki ihan sekaisin. Olisiks mä voin olla jotenkin sulle avuksi? Ei, mä haen vaan mun läppäriä lähe illalliselle. Ei me porukka. Sun jako. Sovitaanko Kosti sillä lailla, että se, joka häviää seuraavan erän, niin se joutuu juoksemaan poliisilaitoksen ympäri alasti. Eli panokset kovenee. Moikka. Husi on mama Kostis. Pirkko. Aimi on mama. Aimi on mama. Aimi on mama Kostis. Esittäkö lainojen korolle tuli korkokatto? Hyödynnä edullisemmat korot ja kilpailutan lainasi omalaina.fi vertailupalvelu.